Tervetuloa Pallo TV-haastatteluun, Tuuri Siira. Kiitoksia, kiitoksia. Pirkanmaan derby, Haka Ilves päättyi tänään pistejakoon 1-1. Mitä noin päällimmäisenä mielestä tästä ottelusta? No, päällimmäisenä varmaan vähän heikompi ekaa puokkia, parempi tokaa puokkia, että eihän se eka puokkikaan niin huonosti ollut, että siinä vähän ehkä löysästi se erikoistilanne puolustettiin ja kyllähän siinä vähän tolopakki kolisi ja ehkä muutama vaarallisempi paikka Ilvekselle ja me ei sitten oikein ihan niitä vaarallisimpia paikkoja saatu siinä ekalla puokilla, että oltiin kyllä hyvin mukana pelissä, mutta se jäi sitten Ilvekselle se eka puokki ja tokalla sitten tultiin vähän paremmalla jalalla ja päästiin rinnalle, mutta ei sitten ihan riittänyt ohi. Joo, jotain puolijalla tapahtui, koska toisella puolijalla kaksinkamppailut alkoi kääntyä selkeästi Hakan eduksi, plus sitten totta kai tasoitusmaali. Hakallahan on nyt ollut useammassakin pelissä, että ollaan johtoasemasta käännytty siihen tasapeliin, mutta nyt se menikin toisinpäin, niin tyydyttääkö tällä tavalla saatu piste enemmän kuin sillä, että ollaan johtoasemassa ja sitten tipautetaan muutama sisään tai yksi sisään? Totta kai se tyydyttää tietenkin enemmän ja se on vähän niin kuin voitettu piste, mutta jollakin tapaa sitten ehkä harmittaa, ettei sitten sitä voittoa saatu, että kumminkin oli mökki oli täys ja paljon huutoa kannattajilta ja hyvää kannustusta, niin olisi kyllä Valkeakosken yleisö ansainnut sen 3 pistettä. Tänään oli kirkkaasti yleisöennätys, oli 3347, yli 3300. Kuinka paljon se näkyy siellä pelin sisällä siihen joukkueen tekemiseen, että siellä on niin valtava kannatus sit kuitenkin takana? Kyllähän siitä saa lisävirtaa ja varsinkin semmoiset tilanteet, että jos häviät vaikka kaksin kamppailuun ja pitää alas asti juosta, niin kyllä sieltä saa sen pienen lisäpotku siihen, että tekee ne juoksut loppuun ja painaa hommia joukkueen eteen ja myös yleisö eteen, että kyllä sieltä lisävirtaa saa. Minä kiitän haastattelusta. Kiitos paljon. Felipe Aspegren, tervetuloa Pallo TV-haastatteluun. Kiitos. Pirkanmaan derby Haka vastaan Ilves päättyi tänään pistejakoon. Eka puoliaika menitte johtoon ja sitten kun Haka kipusi toisella puoliajalla tasoihin, niin minkälainen fiilis jäi tämän päivän ottelusta? No joo, niin kuin sanoit, että toi eka puoliaika oli ihan meidän hallinnassa. Et me on nyt 3-4 matsia on käynyt silleen, että mä en tiedä miten tapahtuu. Niin kuin tokat puoliaika niin kuin sitten on vähän erilainen, että eka puoliaika painetaan hyvin ja se on ihan kontrollissa. Sitten toka puoliaika, niin kaveri pääsee tasoihin. Tai et siihen pitää keksiä jotain, mutta tasuri tässä nyt, että ruvetaan taas miettimään sunnuntai-matsia, että mitä keksitään. Joo, Toni Kalli oli tuossa lehdistötilaisuudessa ja samasta asiasta häneltä myöskin kysyttiin siitä, että kun se on taipunut, niin mä heitän tämmöiset, että onko se enemmänkin siitä, että se toinen joukko, joka on tappioasemassa, niin potkii itseänsä lainausmerkeissä perseelle ja lähtee sitten uudestaan puskeen tokalla puoliajalla. Koska sitten loppuhan oli tasasta vähän, tasoituksen jälkeen, niin loppuhan oli tosi tiukka. No joo, kyllä se varmasti johtuu siitäkin, että kaveri sitten rupeaa suoraviivaisemmaksi ja ehkä sitten meillä jo sitten pitäisi havainnoida se nopeammin, että nyt tulee sitten linjan taakse enemmän palloja, mutta joo, silleen nyt tässä on käynyt ja nyt olisi kyllä korkea aika niin kuin saada semmoinen hyvä ehjä 90 minuuttia. Että siihen lähdetään nyt sunnuntain, niin kuin, tai pyritään sunnuntain siihen. Iso kiitos haastattelusta ja kovasti tsemppiä sunnuntaina. Kiitos.